back them things you already done done. Polttaako sitä kumia? En mä tiedä, polttaako. Näin, tää on makea näkö. Eikö se ole? Things that you do was bad as Overpowderi, anabolic soosi, kaiken näköistä. Tuo otsikko oli ennen vaan valkoiset ääriviivat, nyt me lisättiin siihen toi väri, niin se tuli paljon myyvemmän näköinen. Mä oon samaa mieltä, nää näyttää tosi hyvä. Niin. Tää on hyvä. Eikä tuu semmonen, kun katsoo tää purkkia, semmonen fiilis, että tekis mieli vähän maistaa. Siis pakko sanoa, että joo, olen samaa mieltä. Se vähän karkkiväreä. Karkkiväreä, joo. Candy. Hei Juha, hei. Terve. Nyt sä oot ajoista. Aina. Sitten tässä menee vielä silleen, kun malli tulee, niin me istutaan kahvilla, niin sulle nyt tulee varmaan semmoinen 40 minuutin aika, että sä vaan oot. Mä oon käynyt reenaa tänä aamuna Ronin kanssa. No, hyvin pullista kyllä. Joo, hei, siis hyvää päivää teille kaikille. Tultiin vähän kuvaa PTV Labs-juttuja tänne PTV-tsymille ja tänään mä menen hakemaan sen mun prätkän. Se tulee tän päivän videossa ja tää video tulee siis niinku maanantaina. Ja lauantaina on Speedhookerilla vuoden ensimmäinen autotapahtuma. Siitä tulee tosi siistiä, mä tuun kuvaamaan tosi paljon. Siinä on tulossa luultavasti tosi paljon porukkaa. Ja joo, tästä tulee varmaan tosi hyvä video. Eiks niin? Tosi hyvä video tulee. Tästä tulee tosi hyvä. Kristoferin kaikki videot on tosi hyvä. Siinäs kuulit. But they all see that you need help. You wait. Christopher ihan omassa elementissä. Jätkä niinku heittää. Team kuvaus. Simo on kuvannut BTS-matskut. On varmasti tullut tähän esille nyt. Ja mä oon ottanut vähän valokuvia. Mä laitan viitisen valokuvaa. Eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Hyviä kuvia. Kiitos Simo. Ei mitään. Joo, erittäin. Kiitos Joelille. Kiitos. Toi meni vähän ohi. Joo, mutta kameralla se olisi mennyt täydestä. Okei, no mä mokasin. Kiitos jälleen kerran. Ei, kiitos. Nähdään ensi kerralla. Moro. No. Kiitos. Saanko mä lyyliin? Simppelinen. Tällä voi vähän tutustua, miltä se moottoripyöräily tuntuu. Jos tuntuu hyvältä, niin sitten hankkii isompaa. Niinpä. Ehkä me mennään kesällä jonnekin ajalla. Niinpä. Mä en kerkeä vaan perään, mutta se voi tehdä. Ei, kyllä tää on varmasti rajoitusten mukaan kulkee. No, sekoitus vanhaa ja jotain tulevaisuutta. Just. Vähän tommonen ehkä Cafe Racer-tyylinen, mutta ei kuitenkaan, mutta kuitenkin vähän. Joku semmonen omituinen sekoitus vähän niinku montaa juttuja. Jep, katsotaanko kuvia? Niistä tuli hyvät. Joo, katsotaan. Niistä tulee aina hyvät. Sä saat maanantaina tai sunnuntaina 73 valokuvaa. Aika hyvä. Editoituja. On kyllä kauhean monta valokuvaa. Hyvä. Ai niin. Piti tämmönen pikkupeukku. Littipeukku. Joo, littipeukku. Silleen kun ei ihan niinku täyttää semmoista OK-ta, vaan näistä voi silti näyttää vähän silleen niinku. Miten menee? Kiire. Lauantai. Kyllä. Hyvä. Se on vaan hieno. Ei olisi pitänyt myydä. Automintti laittoi kobaltin minttiin niin sanotusti. Ja Roni on tämmönen niinku tapahtumatuunaaja. Et Roni ei tuunaa pelkästään autoja, vaan Roni tuunailee myös niinku miltä autot näyttää tapahtuman aikana ja miten, mitkä autot on missäkin. Ja tarkkaa, todella tarkkaa puuhaa. Itseasiassa hei, mä tein äsken tota matskua, koska ei nyt millilleen, mut sentilleen mietitään miten 143 autoa mahtuu tonne yhdelle alueelle. Niin siellä on nyt kalkkiviivat ja tarkat paikat, että missä ne on. Eli mietitte, että miten te saitte niin monta autoa mahtumaan sinne, niin siksi. Meidän pitäisi vähän suunnitella. Kato, kun nyt mä tarviin seuraavaa kohtaa mun YouTube-videoon, niin mä tarviin matskua siitä, kun täällä veivataan. Ja sit kun mä kuvaan sitä matskua, niin sä haluat käyttää myös sitä matskua. Ja. Niin meidän pitäisi vähän suunnitella, että mitä me kuvataan ja kenelle. Joo. Tiedätkö? Joo. Nyt me joudutaan speedintersin kuvauksiin. Yes. Mitä menee? Ihan loistavasti. Täällä ihan loistavasti. Hyvä meininki, alkaa autoa tulla. Hyvä meininki. Kai sulla on kolmivuhen roikka nyt jossain takataskussa. Ei. Voi että. Mä tarttisin sellasen nyt. Who gore? Kiire. Pitut. Oot päällikkö hommissa. Tämä on se kirsikka kakun päälle. Niin jo. Mikä kaikkien pitäis muistaa niin aina tehdä. Se on totta. Se on täysin totta. Me tehdään velkaa paljon tähän sulle. Tehdäänkö? Mm. Siitä tulee mintti. Se on siinä. Jörn! Kerro. Onks me joskus maininnut, että tää sun Fefe on vähän liian hieno? Joo, aika moneen kertaan. Onko? Se on vähän liian hieno, alkaa vähän ärsyttää. Eikö se oltu hyvä mieli vaan? Mulla tulee no siis, tulee. Roni luulee, että sillä on kiire, mutta ei sillä oikeesti oo. Esittää vaan. Roni tulee, niin se
tärkein on tää työasento. Nyt me tehdään tähänkin se viimeinen silaus. Viimeinen silaus. Me ollaan tänään tehty jo aika monta viimeistä silausta. Sä oot kova äijä. Mä tiedän. Sä oot kova äijä. Doggo ja Turbo. Pakko sanoa, että te olette kyllä aika ahkeria. Joo, täällä alkaa pikkuhiljaa olemaan jengiä paikalle ja nyt siirretään autot oikeisiin paikkoihin ja tapahtuma alkakoon. Tällainen keskimoottori, mikä se onkaan, se tulee tänne. Mitä menee? Mä en oo nähnyt sua pitkään aikaa. Eikö, täällä mä oon ollut. Mä oon ohjellut näitä autoja, että minne menee ja minne ei. Oliks P6 täys? Niin, laitakaa se ihmeessä tilaukseen, koska se on niinku ihan pakollinen homma. Joo. Ja onks Kristofferille sama homma? On. Sama homma, eli jatkaa sit siinä samassa, kun jatkaa Kristofferin kanava, niin ootte niinku tuben skenessä sisällä. Tää ei ollut maksettu piilopäivällä, joo. Kumpi se tää on, kumpi paikka? Kommentteja, hyviä, hienoja autoja. Minne matka? Hei, mihin sä oot menossa? Ajelulle. Miten menee, Björn? Oikein erittäin hyvin menee. Onks kiva fiilis? Onhan ihan aivan mahtava. Aivan mahtava. Oh. Miten menee? Helvetin hyvin. Meneekö? Menee. Nyt tulee. On muuten hyviä minttukarkkeja. No vähän liian. Auto mintissä. Ota. No kun tiedätkö, mä oon syönyt vähän liikaa näitä. Täällä on kiva meno. Paljon porukkaa, paljon autoja. Paljon ihmisiä, oikeesti tosi siistiä. Ja tosi säkä, ettei alkanut sataa, kun oli luvattu vettä. Odotan innolla tulevia tapahtumia kanssa. Eiks niin? Tosi kiva, toivottavasti näitä järjestetään monta kesän aikana. Toivotaan. Eiks oo siisti? Kannattiko tulla? Kyllä kannatti, aina hyvä tulla. Mitäs täältä löytyy? Täällähän meillä löytyy näitä sponsorituotteita, olkaa ystävällisesti. Erittäin paljon kiitoksia. Heido. Heippa. Heippa. Yeah. Tää oli ihan kiva päivä, Ronny. Eikä? Tulee vähän vettä ja kaikki lähti, mutta se täällä oli hyvä fiilis se ennen sitä. Joo, tää oli. Tosi kiva fiilis. Joo. Paljon autoja, paljon ihmisiä. Joo, kaikin puolin tosi tosias. Kyllä. Joo. Eikö, siis ei olisi tehnyt oikeastaan mitään paremmin. Niin. Ei jäänyt silleen, että voi vitsi, kun oltaisi jotain. Milloin tulee seuraava? No nyt mistä mietitään. Nyt tämän heti tämän jälkeen, niin... Mä oon samaa mieltä. Joo. Me voidaan ehkä jeesata vähän enemmän ensi kerralla kuin tää kerralla. Mut se on ihan totta sekin, että tästä on niin kauan sitten viimeksi, niin nyt kun tää on taas tehty, niin tää on tosi paljon helpompi tehdä taas niin ensi kerralla. Niin jo. Niin jo. Kyrre, miten meni autotapahtuma? Okei, okay. Mitä sä oot tehnyt? Aa, mikä oli lempiauto? Ai, Porsche! Cobalt! Kiva kuulla. Heissan kaikki sunnuntai-päivätapahtuman jälkeen. Oli tosi hauskaa, oli tosi mukavaa. Hyvin tehty, suoriuduttu, onnistuttu. Onnistuitte hyvin, Björn ja Ronny. Good job. Täällä oli tosi hauskaa, täällä oli paljon porukkaa, paljon autoja. Säästä huolimatta oli niin kuin kaiken puolin tosi onnistunut tapahtuma. Ja toivottavasti, ja ei mitään toivottavasti, näitä tulee tulemaan lisää kesän aikana. Ja mä oon innoissani, tästä tulee tosi kiva kesä. Ja mä tapasin aika monta teitä, katsojia täällä eilen. Oli tosi mukava nähdä teitä, tuntui omituiselta, että ihmiset tuli vähän puhumaan mun kanssa ja kehumaan näitä videoita, mutta mä arvostan sitä tosi paljon. Ja joo, oli tosi kiva päivä. Mä alan nyt editoimaan Ronin YouTube-videota, että me saadaan sekin ulos tällä viikolla. Ja hei, kuten Klasu DJ mainitsi, niin nyt jos et ole vieläkään tilannut tätä kanavaa, niin nyt olisi erittäin hyvä aika tehdä sitä. Jatketaan tosta. Goodbye. Kiitos.